Sen takana on tuhansia tutkimustunteja. Alansa huippuasiantuntijoita. Se on yhdistelmä huomispäivän teknologiaa. Ennaltaehkäisevää turvallisuutta. Nopeutta. Se suunniteltiin sinua ja perhettäsi varten. Sinua ja perhettäsi varten. Lääkärikeskus Minerva. Itseltäsi on tyylikäs peli, vaikka ikävät lukemat tulikin. Mitkä tunnelmat on pelin jälkeen? Ei kuulu mitään, mutta aika paljon tällä hetkellä ottaa päästä. Aivan varmasti itseltäsi kuitenkin ihan hieno suoritus, muuta hienoa koppia tuossa ja paljon painetta tuli. Miten oma pelisi, mitä itse olet siitä mieltä? No en tiedä, ei oikein pysty miettimään, ottaa nyt niin paljon päästä. On näitä maalipelejä tullut, että loppupelejä. Nää syö miestä kyllä niin aivan järjettömästi. Okei, kiitoksia ja tsemppiä ja seuraavaa peliä. Kiitos. Mitä pelistä jäi päällimmäisenä mieleen? Ensinnäkin se varmaan hieno taisteluvoitto oli. Että se jäi mieleen. Että hyvä peli, pystyttiin parantamaan koko ajan loppuun kohden ja sieltä tuli palkinto 3 pistettä. Itsellesi myös tehopisteet tänään. Miltä tehopisteet maistuvat? Totta kai ne lämmittää mieltä. Että se kertoo jostain, että on jossain onnistuttu. Että totta kai se on hyvä merkki. Tänään tuossa oli joitain pienempiä syventökohtia pelin aikana. Jyppi otti jossain vaiheessa aika hyvän niskalenkkiä, mutta ei kuitenkaan sitten päässyt johtoon missään vaiheessa. Mitä sanoisit olevan tänään vahvin Lukon ase Jyppiä vasta? En tiedä, että siinä tosiaan tuli toisessa erässä tuli vähän nepäs niskan päälle siinä, mutta ei se sitä kuuluisaa omaa peliä. Alettiin myllä, että taas se mentiin niiden päätyyn, niin niillä ei ollut sitten paikkoja meidän päädyssä. Niin se oli varmaan siinä. Itsellesi on tässä nousujohteisesti tullut vastuuta tänään ylivoimalla ja eilenkin tosiaan maali. Miten olet psyykanut itseäsi näihin peleihin, kun on tullut vastuuta enemmän? Ei siinä mitään sen ihmeellistä, että aina pyrkii samalla lailla pelaa. Että se on, nyt on onnistumisen tullut ja se on hyvä näin. Tosiaan olit tänään tuolla ylivoimassa. Miten näet, kun Lukon ylivoima nyt on toiminut tähän mennessä aika hyvin tänään, nyt ei ihan niin hyvin kuin aikaisempina, aikaisemmissa otteluissa, mutta mikä näet olevan Lukon ylivoimassa ase? Hyvät pelaajat siinä. Hienosti pojat pelaa. Se on varmasti, kemiat toimii hyvin, niin se on jo paljon. Miten tästä sitten lähdetään valmistautumaan seuraavan otteluun? No ei ihan. Nyt on huili, pari päivä huili ja siinä aletaan katseet kääntää sinne seuraava peli kohti, että ei sen ihmeellistä. Nyt kun CHL:n lohkovaihe on loppu ja sarjavastustajaksi seuraavaksi tuli TPS, niin minkälaisin ajatuksin otat TPS vastaan CHL playoffissa? No ei, se pitää pidata nämä sarjapelit ensin, että se on se ykkösjuttu kuitenkin, että katsotaan sitten lähempänä kun tulee TPS vastaan, että katsotaan sitten. Selvä homma, onnittelut vielä ja tsemppiä seuraaviin matsiin. Kiitos. Jos ei omin voimin jaksa liikkua, niin Narvi-auto auttaa. Jo mä mietin, kuinka mä katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Minun kotikaupungillani on oma kieli. Puutaloidylliä. Hieno historia. Monia museoita. Talous kunnossa. No niin, tänään ottelu päättyi komeisiin lukemiin Rauman eduksi aivan loppuhetkillä. Minkä näet olevan ottelu ensimmäinen käänne kohta? No mä otan tämän kamppailun pelaamisen, mitä Ristokin jossain mediassa sanoi aikaisemmin, että Jyppiä vastaan pitää olla fyysinen ja vahva kaksinkamppailussa. Tänään Lukko mun mielestä oli aika vahva vastasi siihen mun mielestä hyvin koko 60 minuuttia ja voitti niitä riittävästi. Ja sieltä kun uskottiin siihen maalintekoon sit vielä, niin se ratkaisi tämän pelin. Okei, mikä sitten on tämän ottelun toinen käännekohta?
No toiseksi mä otan sitten tämän 60 minuutin peliajan, että eilen Lukko ratkaisi viimeisellä minuutilla ja tänään viimeisellä minuutilla, niin se on kuitenkin sääntökirjan mukaan kiekkoottelu kestää 60 minuuttia, tarvittaisiin vähän ylikin ja siihen kun uskoo riittävästi ja tekee töitä se eteen, niin tulos on hyvä ja 6 pinnaa tällä viikolla tällä tyylillä, niin se on ihan mun mielestä kiitettävä saavutus. Ja sitten kolmantena käännekohtana? No 2 loistavaa maalivahtia taas vastakkain ja onneksi meillä on se vahvempi tällä hetkellä, ketä vie näitä kamppailuja ja Zapolski on todella huippu vireessä tällä hetkellä. Tänään kuitenkin taisteltiin tuossa 3 erää aika tiukasti ja viimeisellä minuuteilla tuli vasta ratkaisut. Mitä sanoisit, minkä olevan tänään syy siihen Lukon toisen erän pieneen syväntöhetkeen? No en mä tiedä mikä niinku enemmän, totta kai pelata 60 peliä, niin aina siinä tulee se notkahdus jossain vaiheessa, mutta en mä osaa sanoa, että mikä se enempää siinä vaikutti, että ehkä siinä osittain varmaan ketjut sekos, kun loukkaantumisiin, mitä siinä sitten tuli, mutta Jyppi on vahva joukkue, mikä osaa myös pelata vahvasti ja tekee töitä. Ja ei Jyppi huono missään nimessä tänään ollut. Ei pidä sitä sanoa, että esimerkiksi Perinin ketju sai koko ajan paineen Lukon päähän. Ja kyllä siellä vahvaa Jyppilläkin osaamista. Hattua pitää nostaa heillekin siinä kohtaa, mutta Lukko oli kuitenkin kaikki puoli vahvempi. Tosiaan, mitä mieltä olet siitä, onko Jyp tällä hetkellä sarjataulukossa siellä, missä se pitää? No ihan tarkkaan mä en nyt tiedä, missä Jyppi tällä hetkellä on, mutta mä luulen, että ei taulukko paljon valehtele 10 kierroksen jälkeen. Että kyllä se paikka näyttää ihan totta, että missä mennään ja mitä niin kuin sarjasijoitus on. Eli Lukkokin on mielestäsi aivan oikealla paikalla? No, sanotaan näin, että näistä hetkistä pitää nauttia, ei näitä montaa ole ollut viimeisinä vuosina, että totta kai nämä on hienoja hetkiä, mutta kyllä mä sanoisin, että 1-3 sijoilla Lukon pitää löytyä tällä materiaalilla. Tähän nyt vielä liigapelin jälkeen täytyy palata hieman tuohon CHL-tunnelmiin, kun lohkovaihe on ohi ja playoff-vastustajat on valittu. Mitä olet mieltä, kun TPS seuraavaksi CHL:ssä vastasi? No joo, että kyllä se niin sanotaan näistä suomalaisista seuraista, niin ihan ehkä varmaan paras oli, että onneksi Harpo osui näin, mutta totta kai nämä ulkomaan seurakin kiinnostaa nähdä ja kaikin puolin varmaan jokainen seura, mikä sieltä eteenpäin pääsi, niin oli hyviä, mutta, tai on hyviä, mutta ehkä se kaikin puoli on ehkä hyvä tasainen tiukka sarja voi olla ne 2 peliä, mitä on ja paras ehkä yleisö määriltä voi tulla tämä Tepsi-sarja just olemaan, että saa Raumalle ehkä yleisölläkin tulemaan. Ja hankala kysymys vielä loppuun. Mitä Lukon pitäisi tehdä paremmin seuraavassa ottelussa? CHL vai liiga? Kumpi vaan. No en mä tiedä mitä paremmin, että ehkä katsojan näkökulmasta niin ratkaista ottelut aikaisemmin, että ei ihan viimeisellä hetkellä, mutta en mä osaa sanoa, että mitä tällä hetkellä paremmin, että kyllä se peli mun mielestä aika hyvin puolustetaan hyvin ja välillä hyökätään ihan hyvin. Että totta kai peli ailahtelee 60 minuutin aikana, mutta en mä tiedä, kyllä kokonaispaketti aika hyvässä mallissa tällä hetkellä. Kiitos oikein paljon JT ja lähdetään odottelemaan seuraavaa kotiottelua. Joo, kiitoksia.